En ole käyttänyt, en ole koskaan palannut, on useamman kerran ollut testeissä, ei ole tullut kuulohonkaan. En ole käyttänyt, en ole käyttänyt. Joka vikonlopara, joka aikoo osallistua, menee tuon vanhan kunnon pirkkeeseen Iksulua ja ilmoittautuu ja ruvetaan sisällään menemään katsoa vittua sieltä. Hei Janika, juoskaa nyt saatana, nyt katsotaan tää kierros. Juoskaa rataa ympäri ja katsokaa nyt osallistua hyvin tarkkaan tämä vaativa kierros. Tuossa on maalialue, siihen heittää kaikki peliin. Ja sieltä riittää Janika juoksee takasuoraan kohti vittu huippuvuoria. Joutuu ja huippuvuoret lasketaan alas. Voidaan koskaan ettein. Yhden gramman nostamisen 150 ja Janika lähtee hiihtämään. 3, 2, 1, vähän miettimään.
homman. Pitselleen. Hän on aivan jo lähellä tuota väliaikapaikkaa ja sinne pannaan havuja hänelle.